sense. No niin, terve kaikki, se olisi Freja täällä ja tänään me pelataan tämmöistä peliä kuin Mineblog. Te olette tämmöistä pyytänyt paljon kommenteissa, joten eikä aloiteta. Mitä helvettiä? Anteeksi, mitä ihmettä? Mitä hittoa nyt? Ei. Tähän. Miksi se lähti? No tehdään tästä Load Game. No tästä. Tätä. Tosiaan. Mitä tapahtuu? Tää on tää Minecrafti. Tai tää. Niin. Mä oon tätä pikkasen jo kokeillut. Ja tää oli aika hyvä kyllä. Joten eiköhän me nyt ihan ensikin rakenneta jotain. Miten tää? Noin. Ja tosiaan tässä pitää kerätä näitä kaikkia juttuja näin. Ja sitten voi rakentaa niillä. Niin kuin näin. Teen tähän mun talon. Mitä ihmettä? No, tää on mun talo nyt sitten. Tässä semmosia hirviöitä, niin ne voi tulla. Jos sulle ei ole taloa, niin ne voi satuttaa sua tosiaan. Niin mä nyt, no joo, nähdään seuraavassa jaksossa.